Sieltä menee taas häkki kiinni. Arvostelutuomarit kaikki paikallaan, ottelijat paikallaan, kameramiehetkin on tuossa vielä paikallaan. Ja sitten odotetaan taas, että lupaa taistella annettu, ja sieltähän se tulee. Ja sieltä lähtee kyllä kovalla kiaihuudolla. Mahtaa olla Santerilla karate taustaa, kun sen verran vihaisesti. Ja herra, jestas. Se olikin vain hämäystä. Hän hämäsi, että hän on karate taustainen ottelija, mutta nopeasti vietiin kahdesta jalasta kaveri tuonne kenttään ja ottelu tuonne maton puolelle. Tämä oli kyllä kaiken nähdelle Konkarille, niin kuin minäkin, niin melkoinen yllätys, sanotaanko näin. Ja siellä on tosiaan Santeri tuota sivuhallintaa pitää, ja lähdetään katsomaan, että mihin sitä lähtee positiota rakentamaan. Siellä aika lähdettiin ennakkoluulottomasti siirtymään tuohon mountin puolelle. Hyvä kontrolli kaverilla päästä, ja tässä vaiheessa varsinkin näin aikaisin ottelua, että siellä on alakerrassakin kaverilla varmaan vielä jerkkua ja paukkua aika paljon, niin pitää olla tarkkana tuossa, ettei tule niin sanottuja testokääntöjä, eli niitä voiman todellisia mittareita. Mutta huomaa kyllä, että Santeri siinä aika kypsästi kontrolloi kaverin lantiota, pitää painon raskaana, käy sitä pari moukkua, eli minttua aina tuonne kylkeen jakamassa, ja ehkä pikkusen tuonne päähänkin yrittää niin kuin napsutella, mutta ei tässä niin sanotusti mopolla vielä mahdottomia olla lähdetty. Ja juuriko sanoin, niin sieltä tuli sitten pari moukkua, ja kulmamies Matias Pahkala siellä huutelee, että justisan näin, että onko mahdollisesti tämä sitten semmoinen homma, mitä on ihan erikseen tätä ottelua varten reenattu. Muutama möykky taas oli Matias Pahkalan ohje. Varmaan tällaisessa tilanteessa sitten, kun vastustajan kulmakin kuulee ne ohjeet, niin pitää käyttää tämmöistä tietynlaista koodikieltä, että nyt sieltä möykkyä rupeaa niin sanotusti tulemaan, että Santeri saa selään hyvin tuossa suoraksi, ja sieltä jakelemaan tuommoista hammerfist-tyyppistä iskua kaverin tuonne koteloa kohden niin sanotusti, eli kasvojen alueelle. Ja sitten käydään aina tuossa alhaalla hakemassa kontrollia. Tuossa just näki, että kun Santeri sai selää suoraksi ja puotettua tuota pommia tuosta päältä, niin kaveri alkoi siellä sitten kovasti heti siltailemaan ja yritti kipata, mutta tässä voidaan kyllä sanoa, että ajan hengessä Santeri on onnistunut hyvin kanseloimaan kaverin yritykset tuolta alapuolelta lähteä tilannetta kääntämään itselleen eduksi. Ottelu ensimmäistä erää jäljellä vielä 20 sekkaa. Tieto tuli Matias Pahkalalta Santerin kulmasta, ja kyllä tämmöisen tietoon pitää tässä vaiheessa niin kuin luottaa. Siellä vielä krusi ja viimeiset 10 sekuntia. Siellä on kehätuomari valmiina huutamaan, että hep, kun siirrytään erätauolle. Ja sieltä. Mutta kyllä meni tämä ensimmäinen erä varmaan Santerilla ihan oppikirjan mukaisesti, että siellä oli alussa muutama yläkerran heitto, haettiin vähän tämmöistä pientä mindgamea pistämällä Mavashikeria yläkertaan, ja sen jälkeen sitten tultiin pitkään ja kaukaa suutilla kaveri nuri, ja sivuhallinnassa vähän möykkyä, jonka jälkeen mountissa sitten tiukkaa kontrollointia ja vahingon aiheuttamista, että kyllä aktiivisempi ja enemmän vahinkoa aiheuttanut osapuoli Santeri oli, että sitten tulee käsky, että penkit pois, tuolit pois, ja Antonen katsoo tarkkaan, että pysytäänpä kaikki siellä omalla puolella vielä toistaiseksi, ja kun menee ovi kiinni, niin sitten sanotaan, että nyt lupaa myllyttää annettu, niin sanotusti. Ja jes, sieltä mennään. Katsotaanpa, onko nyt tilanne sitten erätauolla tasaantunut johonkin, vai mennäänkö saman systeemin mukaisesti. Pari hämyä tuonne, ja potku, jonka jälkeen sitten lähdetään viemään kaveria kahdestelasta kenttää. Tää nyt tuli yläkertaan, mutta nyt sai kaveri sen verran napattu kuitenkin jalasta kiinni, että jäi Santeri itse tuonne alakertaan. Mutta heti on siinä kyllä butterfly guardi paikallaan, ja lähdetään aktiivisella huukeilla hakemaan kaverin lantiota vähän keveämmäksi, että pystyisi mahdollisesti kääntämään tilanteen itselleen edulliseksi.
Ja nyt päästään ylös. Et selkeästi Makvan Azar mieluummin haluaa pitää ottelun pystyssä ja hakea ratkaisua sieltä. Nyt tapahtui sitten. Mä en tiedä, oliko tämä se, mitä minä toivoin silloin viime Art of Fightissa, sitä hyppipotkua, vai oliko tässä sitten kyseessä niin sanottu liukastuminen, oli miten oli. Tilanne elää edelleen. Sieltä haetaan nyt kontrollia ja giljotiinin kautta lähdetään hakemaan ratkaisua, mutta ehkä oli hieman yliinnokkaasti haettu tilanne, koska nyt kävi näin, että Makvan Azar, no joo, juuri kun pääsi sanomaan, että Makvan Azar jäi tilanteessa kasan päällimmäiseksi ensin, niin ihan se tilanne sitten muuttui totta kai heti. Että Matias huutelee omasta kulmasta ohjeita, että nyt rauhoitetaan tilanne, että kaveri ei pääse sitten siltaamalla kääntämään tilannetta taas toisinpäin. Että minkälaista giljotiinit mahdollistetaan tässä tilanteessa, aika vaikeaa niin kaverilla hakea, ja nyt Makvan Azar sen giljotiinin kautta pääpuristusotteen päästikin irti ja päädyttiin taas tähän tilanteeseen, että Santeri on siinä sivuhallinnassa päällä, nyt on Knion pelissä päällä ja rupeaa sieltä paukuttamaan ja nyt tilanne muuttuu taas ja taas haetaan sieltä kilpparin kautta giljotiinia ja sillä näytettiin ehkä vaan sitä niin kuin maksimaalista voimaa, että kuinka paljon sitä tässä tilanteessa niin kuin, tiedätkö, löytyy, että onko siinä sitten niin kuin erään loppua kohde, ollaan kuitenkin menossa, niin joku tämmöinen psykologinen vaikutus. 45 sekuntia aika lailla toista erää jäljellä. Sieltä lähdetään hakemaan Yrro Jestas. Makvan Azarilla yksi koukku kyllä suoraan lipsat tuosta ohi. Ja nyt osuu tuohon kasvoihin, jonka jälkeen sitten lähdetään hakemaan ratkaisua. Santeri lähti tuonne hakemaan ratkaisua matosta. Ja sitten siinä oli tuommoinen jonkinlainen suutti yritys, jonka kaveri sitten lähti kontraamaan hakemalla giljotiinikuristusta kiinni. Ja sitten se menikin toisen erän loppu siinä. Jaa, ensimmäisen erän kyllä antaisin tuota Santerille ihan surutta ja toisen erän lopussa kyllä tuota Makvanikin pääsi osumaan lyönneillä siinä, niin kuin uusinnassa näkyy, niin siinä tuli tämä niin sanottu ylämummo, eli tämä pään korkeudelle tähdetty Mavashiger, josta sitten Makvan Azar sai tuon jalan napattua ja vietyä ottelu hetkellisesti mattoon. Sitten maton jatkotilanne, eli tämä giljotiinihaku, pyöräytys ja niin sanottu jaguaripaini tilannehan tuo oli, että ei siinä oli aika vaikea sanoa, että kuka siinä teki ja niin kuin mitäkin, mutta tärkeintä, että on tämmöinen tervehenkinen ja hyvä urheilumeininki ja molemmat saavat suoritteita. Ja sitten lähdetäänkin viimeiseen erään, että siinä nyt varmaan on Santerilla mielestä minä vein ensimmäisiä ja toisesta, en oikein tiedä, niin kyllä se sitten varmaan tässä kolmannessa erässä on hyvä selkeästi ratkaista, että kumpi tässä sitten on parempi, että jääkö poika Ouluun niin sanotusti, herra jestas. Makvan osui siinä heti alussa aika terävästi tuolla koukulla ja ehkä vähän Santeri hämääntyi, mutta sen jälkeen pääsi sitten itse noita pari kertaa polvella sinne keskivartaloon rokottamaan ja sitten ollaan taas tässä mattotilanteessa. Santerilla on half guardi jonkunlainen kiinni ja sen näytös olevan kontrollia tuolta yläkropasta. Kolmannessa erässähän tietenkin katsotaan se, että kummalla tässä sitten on se tahtotila niin kuin enemmän ratkaista se ottelu, että siinä vaiheessa, kun tässä on jo kuitenkin herranjestas käsilukko haku tulee sieltä ja näyttäisi olevan, että kävi se. Ehkä oli kyynärpää pikkusen liikaa ulkona, että sitä ei tullut, mutta todella kyllä näppärästi pelaa Santeri tuota kaardia tuolta alapuoleltakin. Että huomaa, että kyllä on jujitsutaitoinen sälli, että kykenevä alasvienteihin, ihan tuommoinen niin sanottu aggressiivinen ja aktiivinen kaardi, josta yrittää. Mutta kyllä tässä alkaa jo näkymään sitten selkeästi se, että alkaa molempia väsyttämään, että haetaan sitten näitä ratkaisuja.
ja ottelijat määrättiin pystyyn ja resetoidaan tilanne pystyyn. Matvan kyllä osuu ihan hyvin tuommoisilla kiertävillä, vähän löysähkön näköisillä, mutta varmaan raskaan tuntuisilla koukuilla jo toistamiseen tuossa häkin ove edessä, mutta sen jälkeen sitten tilanne päätyy tämmöiselle sylille ja sylin kautta mattoon, ja tässä vaiheessa sitten Santeri sitten on niin dominantissa positiossa. Erääkin on kuitenkin vielä jonkun verran jäljellä, niin tässähän voi vielä ratkaisuja tulla. Kehätuomari käy kehottamassa ottelijoita aktiivisuuteen, ettei ihan pötköttelyksi jää. Mutta huomaa kyllä niin kuin yleisöstä vielä tässä vaiheessa, en tiedä minkälainen äänen taso siellä jokaisella kotisohvilla on, mutta yleisö vielä ehkä jonkin verran kuitenkin jäisä tässä, että semmoista aktiivista kannattamista täällä ja kannustamista täällä vielä ei ole nähty, mutta ei kyllä ole myöskään nähty niitä loppuillan fiksuhkoja huudahduksia, jotka sitten avoimesti kehottavat väkivaltaa ja milloin mihinkin, ja toivottavasti ei niitä myöskään tälle iltaa nähdä. Ja vielä sieltä lähdetään hakemaan muutamat iskut ajatuksena, että viedään ottelu omiin nimiin. Ja siinä tosiaan täysi aika. Nakman Hazard, Lutar Center Lahti ja Santeri Kokkoniemi Oulun kamppailuklubi. Ja ratkaisu tulee sitten tuomareiden päätökselle ja sitä jäädään tässä odottamaan. Uusinnoissa vielä näkyy tuo käsilukko haku näppärä ja tuo lopun niin sanotusti mounttirummutus. Ja näin. Siellä kehätuomari kuumeesti odottaa, että arvostelutuomarit käyvät pisteytykset läpi ja selvitä, että kuka tämä sitten nimiin sen vei, että minne se poikana menee.